Hyviä uutisia taas Pokemon Go'n puolelta. Pokemon Go'hun on tullut uusi tehtävä, josta sä saat Hundo Mewtwoon backgroundilla, Mewtwoon mega-energiaa sekä myös Master Ballin, joten kannattaa tehdä se nopeasti. Tässä videossa mä näytän, kun mä claimaan mun Mewtwoon. Moi kaikki. Mä vähän tyrin ton screen recordingin kaa, koska vahingossa nytten tossa kuvauksessa ei kuulu mun ääntä, joten mä joudun tehdä tämmösen kommentoinnin tähän päälle. Ja nyt tässä on siis tää Hundo Mewtwo tehtäväsarja mulla tehtynä, ja nytten claimataan nää rewardit. Ensin siitä Master Balli, ja sitten vielä noi Mewtwoon mega-energiat. Ja nyt ois vielä toi Hundo Mewtwo backgroundilla claimattavana vielä. Please shiny, please shiny. Onks se shiny? Ei se ollut shiny. No niin, Ultra Balli. Oi vitsi, mitä huono heitto. Katsotaan äskö se. 2, 3. Ui juma, se jäi tohon heittoon, vaikka toi oli niin huono heitto. No niin, nyt katsotaan se backgroundi. Ui juma, toi on tosi siisti backgroundi. Ja katsotaan vielä IVt. Ui juma, se on Hundo. Se on Hundo. Muistakaa tehdä tää tehtävä. Nähdään seuraavassa videossa. Tykätkää ja jatkaa. Se on Nova täällä. Heippa!